Joo, kiitos Hanna. Meillä on tosiaan tänään tarkoitus avata vähän sitä, että minkälaisista raaka-aineista ja minkälaisilla välineillä me sitä perhekeskusmallia täällä Pirkanmaalla on lähdetty rakentamaan. Mä oon tosiaan Antikaisen Maria, projektikoordinaattori, ja mulla on ollut vastuualueena tässä hankkeessa perhekeskusmalli ja varhaiskasvatus. Mä oon Maria Olli, ja mulla on ollut vastuualueena eropalvelut. Päivi Viitanen, Market Channel. Ja mä teen niitä kohtaamispaikkoja ja mä teen niitä ihan niin kuin futuurissakin, enkä vaan niin kuin imperfectissa. Ja Suvi Nieminen, mun vastuualueena on ollut maahanmuuttaja- ja monikulttuurisuuspalveluiden kehittäminen. Joo, meillä on tänään tosiaan sillä, että me perhekeskusmallista nostetaan esille näistä tehtävistä muutamia. Eli meillä on esittelyssä vanhemmuuden ja parisuhteen tuki ja eropalvelut, kohtaamispaikka ja sitten maahanmuuttaja- ja monikulttuurisuuspalvelut. Eli ihan kaikkea mahdollista ei ehditä tähän tuntiin mahduttamaan, mutta toki sitten lisää kuullaan huomenna pilottitorilla ja aamun alaseminaarissa. Me on rakennettu tämä esitys sillä tavalla, että meillä on nostoja tuosta Vaikuta-kyselystä. Se on varmaan aika monelle tuttu. Eli siellä meidän nettisivuilla on ollut nyt koko hankkeen ajan auki. Eli kaikki maakunnan asukkaat, ammattilaiset ja asiakkaat ja lapset ja nuoret perheet on saanut sinne esittää niitä omia toiveita ja ajatuksia, että miten näitä lasten ja nuorten ja perheiden palveluja pitäisi kehittää. Ja me on haluttu nyt lähteä siitä liikkeelle, että mitä meidän lapset ja perheet mahdollisesti meiltä odottaa ja miten perhekeskusmalli voisi siihen vastata. Siellä on tosiaan, niin kuin meillä hankkeessa muutenkin on tullut tosi vahvasti esiin se, että lasten ja nuorten ääntä pitäisi saada vahvemmin esiin. Eli ettei se jäisi vaan näennäiseksi se lapsilähtöisyys, mistä me mielellämme paljon puhutaan, niin että miten me saataisiin oikeasti aidosti ne lapset ja nuoret mukaan tähän kehittämiseen ja tekemiseen. Ja olennainen perhekeskusmallin kannalta toi, että kaikkien yhteistyötahojen tulisi puhaltaa yhteen hiileen. Miten me saadaan meidät kaikki toimimaan saumattomasti yhteen ja luottamaan toinen toisiimme? No, perhekeskusmallilla pyritään nyt näihinkin kysymyksiin vähän lähteä vastaamaan. Tässä on nyt tavallaan niin kuin se perhekeskuksen asiakastyön ydin kuvattuna yhteen kuvaan. Eli mehän puhutaan, kun me puhutaan perhekeskusmallista, niin me puhutaan niistä kohtaamisista. Oikeastaan tuo Tiina äskeisessä esityksessä melkein puhuit jo tämän dian kokonaisuudessaan, koska kyllähän tämä meidän perhekeskusmalli rakentuu ihan täysin siihen systeemiselle ajattelutavalle. Eli ihan niitä elementtejä, mitä äskeisessä esityksessä kuultiin, niin on tässä vähän erilaisessa paketissa vaan. Ne kohtaamisen puheeksi otot sitten se, että me kootaan sitä verkostoa yhteistyöhön. Eli on paljon tilanteita, missä lapsen ja nuoren ja perheen tilanteessa tarvitaan useampia ammattilaisia, niin perhekeskusmalli vastaa siihen, että millä tavalla me voidaan yhdessä tehdä sitä työtä. Ja kun me tehdään yhdessä sitä työtä, niin me totta kai tarvitaan silloin se yhteinen suunnitelma ja aitoa yhteistä tekemistä. Siihen kohtaamiseen liittyen yksi tärkeä tämmöinen perusperiaate on se, että me huomattaisiin hyvä lapsessa ja vanhemmassa. Eli että lähdettäisiin aina sen positiivisen kautta liikkeelle. Meillä on aika paljon lapsia ja perheitä, jotka tulee meidän palveluihin sillä kokemuksella, että on monessa eri paikassa jo niin kuin tavallaan on löydetty ja osoitettu ne ongelmat, mikä kaikki on huonosti, mutta miten me nähtäisiin se kaikki hyvä ja löydettäisiin ne voimavarat ja saataisiin vahvistettua niitä. Ja siinä jokaisessa kohtaamisessa, mä vielä palaan sen verran tuohon Tiinan esitykseen, siellä oli, että jokainen kohtaaminen on merkityksellinen. Niin mä ajattelen se, että jokaisen perhekeskusverkoston ammattilaisen, niin kun, että me muistettaisiin aina se, että se jokainen kohtaaminen, että se on sille asiakkaalle älyttömän tärkeä ja ainutlaatuinen. Että vaikka se olisi meillä saattaa olla kymmeniä asiakkaita päivän aikana, joiden kanssa me ollaan tekemisissä, mutta se yksi kohtaaminen aina sen yhden asiakkaan kanssa on kuitenkin sille lapselle ja nuorelle ja vanhemmalle se ainutlaatuinen osa sitä hänen elämäänsä. Ja että asiakas on aina oikealla ovella, taisi vilahtaa noissa Hannankin dioissa alussa. Eli se ajatus siitä, että lapsilla ja vanhemmilla on niin kuin missä tahansa perhekeskuspalveluissa asioidessaan lupa puhua mistä vaan asioista. Eli voi ottaa minkä tahansa huolen puheeksi ja luottaa siihen, että se perhekeskusverkoston ammattilainen ottaa koppia siitä asiasta.
Eli vaikka se ei nyt olisi ihan just mun osaamisaluetta, niin mä voin kuitenkin varmistaa, että tämä lapsi ja perhe saa jotain apua tähän asiaansa. Mä tunnistan oman osaamiseni rajat ja tiedän, että on sitten niitä muita ammattilaisia, joille voin soittaa tai joita voin pyytää siihen avuksi. Ja taas systeemisyyttä, eli lapsi- ja perheasiantuntijoina, että me oikeasti yhdessä aidosti perheen kanssa mietitään, että mitä tässä tilanteessa tehdään. Että me mentäisiin niihin kohtaamisiin sillä, että vaikka meillä onkin ehkä ennakkotietoa siitä tilanteesta, meillä voi olla mikä se sitten onkaan, joku lastensuojeluilmoitus tai epikriisi tai joku puhelinsoitto toiselta ammattilaiselta. Meillä on ehkä jotain taustatietoa siitä tilanteesta, mutta että me mentäisiin kuitenkin sillä lailla avoimesti, että annetaan sille lapselle ja perheelle mahdollisuus itse tuoda se oma ajatuksensa ja näkökulmansa siitä tilanteesta, ja että me yhdessä mietitään, että miten jatketaan tästä eteenpäin. Ja sitten tämä, mitä me ollaan hoettu varmaan hankkeen aikana vähän jo kyllästymiseen asti, että me tehdään rajapinnoista yhdyspintoja. Eli tavallaan se ajatus siitä, että sillä sen lapsen ja perheen näkökulmasta sillä ei olisi niin merkitystä, että mistä organisaatiosta se työntekijä tulee. Että hän ei siellä perhekeskusverkostossa asioidessaan tavallaan edes kiinnittäisi huomiota siihen, että onko tuo nyt seurakunnan työntekijä vai tuleeko tuo nyt tuolta järjestöstä vai onko tämä nyt kunnan joltain sektorilta, oliko se nyt sivistys- vai sote-palveluista vai mistä se nyt tuleekaan, vai oliko tämä jonkun yksityisen yrityksen tuottamaa palvelua. Että sillä ei niin kuin asiakkaan näkökulmasta olisi merkitystä, vaan me pystyttäisiin tuottamaan se palvelukokonaisuus sillä tavalla, että se niin kuin asiakkaalle päin näyttäytyy yhtenä kokonaisuutena. Ja tämä tietysti edellyttää tietynlaisia verkostojohtamisen rakenteita, koordinaatiorakenteita, että se ei välttämättä synny ihan tuosta noin vaan tyhjästä. Ja kun me ollaan se verkosto koottu siihen lapsen asian ympärille, että me sitten myös yhdessä jonkun yhteisen viitekehyksen tai muun kautta saataisiin luotua se yhteinen käsitys siitä tilanteesta. Ja että me oltaisiin sillä että lähdettäisiin siitä tilanteesta sillä tavalla, että kaikki jakaa sen saman näkemyksen. Ja tehtäisiin se yhteinen suunnitelma ja sitten ihan oikeasti niitä konkreettisia tekoja. Ettei se jää vaan arvioinnin tai suunnitelman asteelle se yhteistyö, vaan me ihan oikeasti tehdään yhdessä työtä sen perheen eteen, mutta yhdessä työtä sen perheen kanssa. Ja sitä tarkoittaa tämä perhekeskus aitoja kohtaamisia ja yhteistä tekemistä. Eli ne on niin kuin konkreettisia tekoja. Se on ehkä myös tuo kuva saattaa tuoda mielikuvan siitä, että se on sitä perheen yhteistä kivaa. Se on myös sitä. Perhekeskusmalli tarjoaa monenlaista. Joo. Meillä on nyt on sellainen tilanne, että Waldenin Tiia ei valitettavasti päässyt tänään paikalle, mutta me sovittiin, että käydään tässä näitä Tiian valmistelemia dioja tuohon vanhemmuuden ja parisuhteen tukeen liittyen kuitenkin muutamalla sanalla läpi. Eli vanhemmuuden ja parisuhteen tuki on yksi niitä ihan niin kuin perhekeskuksen ydintoimintoja ja sellaisia, jotka kuuluu ihan kaikille. Sieltä vaikutakyselystä on nostettu tähän muun muassa tämmöisiä terveisiä, että meillä perhekeskusverkoston työntekijöillä pitäisi olla herkkyyttä kuunnella vanhempia arjen jaksamisessa. Tuossa aika hyviä asioita sanoja yhteen lauseeseen saatu. Eli se, että se vanhemmuuden tuki, että me ollaan mukana apuna siinä ihan siinä arjen jaksamisessa ja että oikeasti kuunnellaan vanhempia. Ja mahdollisuus siihen vertaistukeen, eli mahdollisuus koota turvaverkkoja, niin perhekeskusmalli on siinä yhtenä vastauksena, että ollaan tukemassa sitä, että niitä vertaisryhmiä pystyisi muodostumaan. Vanhemmuuden tuen kehittämistyössä on koottu tämmöinen vanhemmuuden ja parisuhteen tuen työhuoneen taulu, joka on siis tarkoitettu, että jokainen ammattilainen voisi sen sinne omaan työhuoneensa seinälle, jos sellainen on, tai jonnekin työpisteen seinälle laittaa vähän niin kuin muistuttamaan siitä, että tämä kuuluu mullekin, että mun kuuluu tukea niiden lasten vanhempia jokaisessa kohtaamisessa, mikä päivän aikana tapahtuu. Ja tässä jälleen tämä huomaa hyvä vanhemmuudessa, sitä ei voida varmaan liikaa toistaa. Eli siellä on monenlaisia tämmöisiä vähän niin kuin minimikriteereitä laadittu, että mitä kaikkea se vanhemmuuden tuki vähimmillään voi tarkoittaa. Se lähtee ihan siitä kiireettömästä kohtaamisesta.
siitä, että vaikka meillä on tiukka aikataulu, meillä on hirveästi asiakkaita, me tiedetään se kaikki, että ne työpäivät on monesti aika kiireisiä, niin silti, että me saataisiin se jokainen kohtaaminen, se yksi hetki luotua sellaiseksi kiireettömäksi, että sillä vanhemmalla olisi sellainen vanhemmalle tulisi se tunne, että hän kuitenkin on tässä niin kuin ainutlaatuinen ja hänelle on aikaa, vaikka kuinka olisikin se kiire. Sitten tämä vanhemman itsetunnon ja toimijuuden vahvistaminen, eli se, että kyllähän jokainen vanhempi tietää, että jos itse luottaa siihen omaan vanhemmuutensa, niin silloin pystyy myös paremmin toimimaan sille omalle lapselleen parempana vanhempana ja semmoisena niin kuin jämäkkänä ja rakastavana vanhempana. Sitten se puheeksi ottaminen tässäkin asiassa, niin kuin kaikissa muistakin tähän perhekeskusmalliin aika keskeisenä kuuluu se, että meillä olisi rohkeutta ottaa erilaisia asioita puheeksi. Ja syntymätön lapsi ja lapsi ja nuori vanhemman mieleen on siellä seuraavana kohtana. Eli että me vahvistettaisiin sitä vanhemman ajatusta siitä, että mitä tämä kaikki, mitä tämä teidän elämäntilanne tai mitä nämä asiat, mistä me ollaan keskusteltu, että mitä tämä kaikki tarkoittaa sen lapsen kannalta ja lapsen näkökulmasta. Ja vuorovaikutuksen vahvistamista tietysti tarvitaan. Ja sitten tiedon tarjoamista. Meillä on erilaisia paikkoja, missä me voidaan sitä tietoa tarjota siitä ihan lapsen kasvusta ja kehityksestä ja vanhemmuuteen liittyvistä asioista. Ja sitä pitäisi olla tarjolla hyvin monella eri tavalla. Me tarvitaan sitä sähköisiä välineitä, jonka kautta voi sitä tietoa saada. Voi olla joskus helpompi esimerkiksi kysyä nimettömänä chatissa jotain vanhemman arkeen liittyvää asiaa, kuin sitten soittaa nimellä puhelin aikana jollekin ammattilaiselle. Mutta olennaista on se, että me ei jätetä yksin ketään. Eli me ollaan aina saatavilla ja kysytään ja autetaan. Jos ei itse osata, niin sitten pyydetään kaveria apuun auttamaan sitä perhettä. Ja nämä minimikriteerit on sellaisia, joita on tarkoitus sitten paikallisesti käydä läpi ja miettiä jokainen siellä omassa työyhteisössään, että mitä nämä tarkoittaa meidän näkökulmasta, meidän työyhteisössä, minun työssäni, miten minä toteutan sitä vanhemmuuden tukea. Koska nämä kuuluu ihan kaikille, nämä ei ole vaan joidenkin tiettyjen tukipalveluiden asioita, vaan nämä kuuluu sinne varhaiskasvatukseen, kouluun, seurakunnan perhekerhoihin, nuorisotyöhön ja niin edelleen ja niin edelleen. Mutta nyt itse asiassa mä pysähdyn tähän ennen kuin mennään parisuhdeasioihin, koska mä huomaan, että mä menin äsken vähän liian vauhdikkaasti eteenpäin. Mä haluaisin tässä kohdassa, kun meillä on perhekeskusmallia on pilotoitu nyt 4 eri paikkakunnalla tässä LAPE-hankkeen aikana, ja Lempäällä on niistä yksi pilottikunta ollut, ja mä toivoisin tässä kohdassa, että Lempäälän LAPE-ryhmän puheenjohtaja Salmisen Tuula, mä toivoisin sulta pientä oivallusta tästä perhekeskusmallista. Minkälaisia ajatuksia, minkälaisen oivalluksen sä haluaisit jakaa tälle porukalle tässä kohdassa? Kiitoksia, Marja. Mä oikeastaan olen laajentanut mun vanhaa oivallusta, kun mä olen aikaisemmin puhunut verkostosta ja verkostotyöskentelystä sellaisena verkostona, jossa niin kun on köysiä, jotka solmiutuvat toisiinsa erilaisissa kohtaamisissa, ja miten jokainen köysi tai lanka, minkälaisesta aineesta se verkosto nyt on tehtykin, niin on todella tärkeää, että jos sieltä puuttuu niitä, niin siitä tulee liian harva, tai että siitä ei tule kestävä, tai siellä on reikiä, tai että jos siellä on joku lanka, joka ryhtyy vetämään sitä verkkoa, niin kun lankaa omaan suuntansa liiaksi, niin ei sitten synny enää turvaverkkoa, vaan sitten tulee enemmänkin sipuli. Ja sipulithan tunnetusti vain itkettää kaikkia. Eli jotenkin sillä tavalla, niin kuin, mitä laajempi verkosto me halutaan, mitä laajempi verkko, niin sitä enemmän siinä pitää olla niitä toimijoita ja lankoja.
Mutta sitten mä niin kuin tajusin, että mä ajattelen sitä turvaverkkoa jotenkin sellaisena vähän niin kuin, että asiakas on siinä jotenkin vähän tämmöinen ulkoinen, joka sitten tipahtaa ja hypähtää siihen turvaverkkoon. Ja mä ymmärsin, että mun ajattelu on ollut hiukan kapeata. Ja nyt kun me Lempäälässä lähdettiin, sanottiin onneksi kyllä tälle perhekeskuspilotoinnille ja rohkeasti yhdessä lähdettiin kokeilemaan, että mitä tämä kaikki voisi nyt tuottaa, niin mä tajusin, että se on ollut niin kuin liian hengetön se mun ajatukseni sitä verkostotyöstä. Et verkosto onkin parhaimmillaan ehkä tämmöinen hermoverkko tai verisuonisto, joka sykkii elämää ja tuo niin kuin voimavaraa sille sydämelle, joka siellä niin kuin tarvii sen kaiken ympärilleen. Nyt sitten ajatus on vielä kesken, mutta mä ajattelen, että kun yksi mun roolini on hyvinvointikoordinaattori, niin tietysti täytyy ajatella, kun täällä on paljon puhuttu ruuasta, että kaikki kovat rasvat ja kiire ja suola ja mitä nyt sitten onkin, niin sehän tukkii suonistoa. Niin se, että verkostossa pitää olla niitä hyviä rasvoja, ja se yksi hyvä rasva mun mielestä on niin kuin luottamus. Ja se, että me luotetaan kaikki toisiimme siinä verkostossa, ja että meillä on aikaa kiitokselle, arvostukselle, niin se on niin kuin tosi tärkeää, se on sitä hyvää rasvaa. Ja sitten se kohtaaminen on sitä liikuntaa, mitä myös tarvitaan, jotta niin kuin verisuonet pysyy hyvässä kunnossa. Ja kovia rasvoja varmaan voisi olla jotkut vaatimukset ja liian tiukat asenteet ja liian niin kuin ahtaasti asetetut niin kuin toivomukset. Jotenkin mä ajattelen, että parhaimmillaan verkosto, perhekeskustoimintamallin verkosto on sellainen, joka tuottaa lisäarvoa, tukea sille asiakkaalle, joka on se sydän. Se kaiken keskusta, se lapsi, perhe, nuori. Niin sitä me halutaan varmasti tehdä Lempäälässä edelleenkin, vahvistaa sitä meidän hermoverkkoa. Kiitos Tuula, aivan loistavasti kiteytetty. Hienosti saatiin vähän tämmöistä ravitsemustieteellistä metaforaa myös tähän mukaan. Aivan loistavaa, kiitos. Sitten me jatketaan parisuhdeasioilla. No niin, kun on viimeisen 10 vuotta oikeastaan pelkästään puhunut eroasioista, niin aina yleensä, kun on jossakin, niin joku kysyy, että no mitäs sitten ne parisuhteet. Että mä oon oikeastaan aika onnekas, että valitettavasti Tiia ei päässyt paikalle, mutta saan siis puhua tänään myös parisuhteista, en pelkästään eroista. Ja vaikutakyselystä siis nostettiin tällainen ajatus, että parisuhde puheeksi ja puhetta parisuhteesta ennen kuin on myöhäistä. Vaikutakyselystä tuli yli 600 vastausta, missä puhuttiin parisuhteesta, toivottiin niille jotakin. Ja tämä oli sellainen yksi iso asia, mikä nousi sieltä ylös, ja siksi valinta osui tähän sitaattiin. Ja se, mitä me ymmärretään tällä, että se tarkoittaa, on se, että on meillä mikä asia tahansa, missä tahansa palvelussa tai paikassa, missä me kohdataan vanhempia ja perheitä, niin me uskallettaisiin puhua niistä myös parisuhteista, vaikka se ei olisi se asia, tai kysyä, että vaikka se ei olisi se varsinaisesti asia, minkä takia tullaan johonkin tai pohditaan jotain asiaa, koska parisuhde on kuitenkin, joku sanoo, että se on myös sen lapsen koti, niin se varmasti niin kuin monessa tapaa on, että se parisuhde siellä niin kuin toimii suojaavana tekijänä lapsen ympärillä. Ja väärään suuntaan. No niin. Kun on ensimmäinen moka tehty, niin seuraavilla on sitten helpompaa. Sitten, millaisia asioita täällä parisuhteen työryhmässä tehtiin Lapen aikana? Mä en osaa tietenkään kertoa kaikkia, varmaan paikalla on sellaisia ihmisiä, jotka enemmän sitä osaa sanottaa, mutta mä tiedän, että loistava väline parisuhteen top 10-kortit niin kuin syntyi Lape parisuhteen työryhmän tekemänä. Siinä on ollut promottorina toi palveluohjaaja Marianne Kataisto Tampereelta. Nämä kortit on ollut ainakin työryhmän niin kuin osalta myös koekäytössä erilaisissa työpaikoissa, ja myös jatkossa näitä on saatavilla. Me laitetaan sitten näistä tietoa, että mistä ja miten, mutta erittäin hyvä väline tämän puheeksi ottamiseen tueksi. Sitten aika iso joukko, mun mielestä yli 60 ihmistä, kävi kouluttautumassa Katajan parisuhdekeskuksen noilla pariasialuennoilla. Eli me tullaan saamaan myös Pirkanmaalle lisää parisuhdeiltoja, joita te koulutetut ohjaajat käytte sit pitämässä. Ja toiveissa on, että tätä koulutusta me myös saadaan tänne Pirkanmaalle lisää. Parisuhteen tuki oli huomioitu myös tuossa työhuoneen taulussa.
muistutuksena silloin, kun me ollaan vanhempien kanssa tekemisissä, että sen kysymisestä. Ja sitten yksi ehkä sellainen, mikä on ollut yksi minun lempiaiheistani tässä, että kuka ottaa kopin Pirkanmaan parisuhdeverkostosta. Mä tiedän, että eilen aamulla on jonkinlaista käynnistämistä tämän niin kuin suhteen tehty, mutta mä uskon, että me tarvitaan siihen joku, joka asiaa koordinoi. Koska äsken mä oon siis puhunut ilman, toivottavasti takarivi kuuluu äsken ja nyt ei mene korvat lukkoon sitten, koska näyttää ääni kantavan ilman mikrofoniakin. Mutta siis se mun toive on, että syntyy myös parisuhdeverkosto, koska tässä työssä, mitä itse tekee pääsääntöisesti eroasiakkaiden kanssa, eropalveluiden kehittämisen kanssa, niin kyllähän parisuhdetyö on niin kuin parasta eropalvelua, parasta ennaltaehkäisyä siihen. Ja se on se mun vastaus myös siihen kysymykseen, kun moni aina kysyy, että mitä sitten ne parisuhteet, niin kyllä se on ihan oikeasti se merkittävin työ myös siihen niin kuin erotyöhön. Mutta sitten siis niihin eroasioihin, eli se mikä vähän yli 130 vastausta vaikutakyselyssä liittyy eroihin, ja lähes kaikissa toivottiin mahdollisimman nopeaa apua erotilanteisiin, vähän eri tavalla ilmastuna. Ja ehkä se, että se tilanne ei kärjistyisi valtakunnallisesti LAPE-työssä, eroasiat tai eroasioiden tavoite nimettiin niin, että olisi vanhempien välillä sovinnollinen ero. Se on ollut ehkä vähän semmoisen kritiikin kohteenakin myös, että mitä se sovinnollinen ero sitten tarkoittaa. Mutta mun mielestä meidän niin kuin työryhmässä oleva käräjäoikeuden tuomari Virpi Pirhonen sanotti se hyvin, että myös he pyrkivät siihen sovinnolliseen eroon. Että se tilanne saattaa olla kärjistynyt, mutta myös he tekevät sitä työtä sen sovinnollisen eron edistämiseksi. Ei kukaan meistä halua tehdä työtä sen vastakkainasettelun ylläpitämiseksi. No, mitä se sovinnollinen ero taikka nopeasti palveluihin pääseminen sitten konkreettisesti voi tarkoittaa? Siitä me paljon mietittiin siinä tai näiden puolentoista vuoden aikana myös niin kuin erilaisissa työryhmissä. Eropalveluthan nähdään usein, että ne on ne perheneuvolan palvelut, lastenvalvoja ja perheasioiden neuvottelukeskus. Ne on ollut Pirkanmaallakin sellaiset tyypilliset palvelut, jotka tekee ihan huikeaa työtä, mutta sitten me törmätään siihen asiaan, että jonot on aika pitkät. No voitaisiko sille asialle tehdä jotakin? Tämä perhekeskusmalli niin kuin tuli siihen tueksi, että ei voida kasata enää painetta näiden perinteisten hyvien palveluiden ympärille, vaan pitää löytää myös jotain muita ratkaisuja. Ja se, että asiakas on aina oikealla ovella, niin eropalveluissa tarkoittaisi sitä, että me kyettäisiin näissä neuvolassa, varhaiskasvatuksessa, koulussa, erilaisissa kohtaamispaikoissa, järjestöjen ja seurakuntien palvelussa kohtaamaan ja kuulemaan rohkeasti, antamaan sille tilaa myös niille asioille, mitkä ehkä vähän pelottaa eikä ole niitä itselle ominaisia asioita. Kenenkään ei tarvitse ryhtyä näissä palveluissa erityisesti eroauttajaksi. Mutta ehkä toi tunnista on sillä tavalla niin kuin hyvä avata, että mitä se voisi tarkoittaa vaikka sen opettajan kohdalla siellä koululuokassa, jos lapsella on kaksi kotia, hänellä on ehkä taustalla jo 4 eri perhettä, missä mä oon asunut tai missä lapsi on asunut. Ja sitten kun hänellä joka maanantai onkin ne liikuntavälineet väärässä paikassa, ja sitten se aikuinen antaa sen palautteen siellä koulussa, että miten sulla tämä on niin kuin mahdollista joka kerta, niin me ymmärrettäisiin sitä, että minkälaisesta tilanteesta lapsi joka aamu tulee kouluun. Et ehkä yksinkertaisuudessa on tällaisia asioita. Ja se, että me rohkeasti kysyttäisiin vanhemmilta niistä tilanteista, että jos meitä joku huolestuttaa siellä lapsen arjessa, on se sitten päiväkoti, koulu tai siinä niin kuin vaikka neuvolan terveydenhoitajan vastaanotolla, niin kyllä tämä vaikutakysely myös vahvisti sitä, että uskaltakaa kysyä, koska
toive oli se, että haluaisi sanoa sen ikävän ja itselle harmillisen asian siellä tutussa ympäristössä. Ei ole oletus, että sitä tarvii sitä koko tilannetta ratkaista siellä, mutta niin vanhemmat on niin kuin luoneet teihin ne niin kuin turvalliset suhteet ja sitä kautta sitten ehkä helpompi sanoa asia siellä ensimmäistä kertaa, missä on tuttua väkeä. Ja mä lupasin, että ei tarvitse ryhtyä eroauttajaksi. Pitää osata ohjata. Pitää osata ohjata niihin palveluihin, mitä meillä on siellä perhekeskusalueella. Mutta mihin ohjata, jos meidän kaikki palvelut on jotenkin sekavasti markkinoitu taikka eri paikoissa tai me ei oikein itsekään sitä ehkä tiedetä, että mitäs ne tekikään ne siellä perheneuvolassa täällä jossakin tietyissä kunnassa. Että ei ole ihan välttämättä se niin kuin mulle itsellekään vaikka toisena ammattilaisena selville. Me pohdittiin työryhmässä paljon sitä, että millaisia eropalveluita on olemassa. Ero on prosessi ja elämää muuttava kokemus. Eli kaikki ei tapahdu sen yhden vuoden aikana, milloin yleensä se ehkä se niin kuin sellainen tiiviimmät eroasiat tapahtuu, vaan ne ensimmäiset pohdinnat voi olla vaikka 10 vuotta aikaisemmin. Ja silloin niin kuin sen tunnistaminen, että onko meillä täällä alueella riittävästi niitä palveluita, missä me voidaan edes pohtia sitä eroasiaa ja niin kuin ottaa niitä asioita puheeksi. Tai sitten mitkä on niitä palveluita, mitä intensiivisemmin tehdään juuri sen erovuoden aikana. Tai entä sitten eron jälkeen, kun molemmat vanhemmat perustaakin uusi perheen 3 vuoden päästä. Ja ikään kuin se jo valmiiksi sovinnollinen ero onkin ihan uudessa tilanteessa. Löytyykö meillä apua niihin tilanteisiin? Se, että mitä näiden niin kuin perinteisten eropalveluiden lisäksi, me ollaan täällä niin kuin Tampereella fyysisesti, mutta tehty aiemmin Lapea, niin rakennettu eropalveluita tuonne MLL Tampereen osaston ympärille, missä on ollut hyvin monenlaisia toimijoita mukana, sekä kuntia että eri järjestöjä, seurakuntia. Ja se on meidän tavoite niin kuin tulevaisuudessakin, että maakunnallinen eron ensiapupiste siitä huolimatta, mitkä on tulevat sote-rakenteet, olisi kaikkien kuntien, työntekijöiden ja asiakkaiden käytössä jatkossakin. Pilottialueilla me ollaan kokeiltu tällaista eroauttamisen avainhenkilöverkostoa, eli näistä edellä mainituista paikoista plus sitten näistä perinteisistä eroauttamisen paikoista niin kuin koottu verkosto, jotka toimis yhdessä sillä alueella, että tiedettäisiin, että ne henkilöt ainakin osaa ja tietää eroasioista tällä meidän omalla alueella. Nanna kertoo iltapäivällä enemmän sitten siitä, että jos tämä perhekeskus, ikään kuin perhekeskustasoinen eroauttaminen ei riitä, niin mitä mahdollisuuksia meillä sitten on niin kuin OT-toimintaa ja erityistä tukea vaativien erojen osalta. Meidän kehittämistyössä on ollut mukana hyvin monenlainen joukko. Pienistä kunnista, isoista kunnista, käräjäoikeudesta, yliopistolta, kokemusasiantuntijoita. Ja miksi näin on ollut, niin se erossa on niin monta ulottuvuutta. Ei ole pelkästään se vanhempien välinen ero tai se parisuhteen asiat, vaan on myös niin kuin ne taloudelliset asiat, juridiset asiat, psykologiset, sosiaaliset. Hyvin monenlaisia kysymyksiä, mihin kukaan meistä yksin ei pysty vastaamaan. Siksi perhekeskusmalli tarjoaa myös sen yhdessä tekemisen mallin siihen, että asioita ei tarvitse yksin pohtia. No, miten sitten tästä eteenpäin? Ne, jotka on ollut pilottityössä mukana, on ehkä askeleen verran niin kuin edellä, mutta että me saadaan kaikki alueet mukaan tähän, niin ehkä muutamia tällaisia teesejä, mitä pitää tehdä. Että sinne omalle alueelle koota tällainen eroverkosto, jonka palvelut olisivat yhdellä yhteisellä alustalla. Ei asiakkaat etsi organisaatiolähtöisesti palveluita. Jos mä oon eronnut, mä etsin eropalveluita, en mä halua pelkästään sen yhden ja täsmällisesti. Et se tuntuu jotenkin olevan vähän jäykkää, että saadaanko me niinku kaikkien näiden toimijoiden palvelut esimerkiksi yhden niinku otsikon alle siitä huolimatta, kuka niitä järjestää. Pirkanmaan eroverkko tulee jatkamaan kunnallisena verkostona kaikkien niin kuin alueiden tukena. Mä hartaasti toivon, että eron ensiapupiste tulee olemaan niin kuin kaikkia kuntia ja alueita palveleva jatkossakin. Ja se, että me pilotoitiin tällaista koulutusta näillä perhekeskusalueilla,
niin sen jatkuminen on tärkeää. Se palaute siitä, että niin kuin eri perheiden niin kuin, tai perheiden monimuotoisuus ja monikulttuuriset asiat myös eroasioissa tarvii sellaista niin kuin, tarvii avaamista ja päivittämistä niin kuin vuosittain kaikille tai koko henkilöstölle. Vanhemmuussuunnitelma on LAPEn aikana kehitetty väline vanhempien sovinnolliseen eroon. Mä toivon, että tämä löytyy kaikkien koulujen, varhaiskasvatusyksiköiden ja kohtaamispaikkojen nettisivuilta. Meidän palveluohjaajat osaa käyttää tätä ja ohjata siihen. Ja nämä avainhenkilöt on myös tukena tämän vanhemmuussuunnitelman käytössä. Sitten semmoinen oivallus tuli ihan tuossa viimeisessä työryhmässä. Tampereen perheneuvolasta sanottiin, että kuinkahan monta erilaista hyvää käytäntöä me ollaan näiden 1,5 vuoden aikana kuultu ja jaettu. Että kyllä tästä niin kuin jonkinlainen työkalupakki pitää koota. Ja Nokian pilotissa esimerkiksi on luotu tällainen vanhemmat eroavat tuen lasta -työväline, joka on huomenna jaossa täällä pilottitorilla. Ja sitten muutkin hyvät käytännöt käyttöön. Eron edessä illat, vertaisryhmät, lapsimielessä, menetelmät, niistä löytyy kaikista tietoa sitten tuolta LAPE Pirkanmaan nettisivuilta, jotka jää myös hankkeen jälkeen elämään. Ja sitten yksi iso asia, mitä ollaan viety eteenpäin tässä, on perheasioiden sovittelu. Perheasioiden sovittelu on lakisääteistä toimintaa kunnille. Ja nyt me ollaan parhaillaan on menossa koulutus, jossa Pirkanmaalle tulee 23 uutta perheasioiden sovittelijaa. Ja palaute siitä koulutuksesta on ollut hyvä. Et meillä on, kun Tuija sanoi tuossa alkupuheenvuorossa tai kommentoinnissa, että kun on olemassa hyviä käytäntöjä, jotka on ollut jo vuosikymmeniä, niin välillä ne unohtuu, niin perheasioiden sovittelu on yksi sellainen, mikä tässä LAPE-erotyössä kaivettiin uudelleen esille. Jes, mutta aika on ilmeisesti aika osaltani finiitto, eikä lisäaika myönnetä, niin päivän aikana täällä saa tulla vetää hiasta ja jatketaan eropalveluiden, kuten muunkin perhetoiminnan tai perhekeskustoiminnan kehittämistä yhdessä. Kiitos. Hei, nyt meillä on 10 minuutin sessio perhekeskuksen kohtaamispaikka kehittämisestä. Ja tämä on sitä palvelua, jota tarjotaan sitten ihan kynnyksettömästi. Tässä ei puhuta enää edes matalasta kynnyksestä, vaan tämä on kynnyksetöntä. Ja tämä on super ennaltaehkäisevää. Ja kun muistatte sen kaarikuvan, mitä olette nähneet silloin aikojen alussa tästä perhekeskusmallista, niin tämä kohtaamispaikkatoimintahan on juuri siinä lähinnä sitä perhettä. Eli tämä on siellä sisimmällä tässä perhekeskusmallissa. Tätä on Pirkanmaalla kehitetty yhdessä valtakunnan kanssa THL:n kohtaamispaikkakehittämisen työpajassa. Ja sitten meillä on ollut aktiivinen kohtaamispaikkakehittäjien työryhmä täältä Pirkanmaalta eri kunnista. Ja mitä me ollaan täällä tehty, niin me ollaan kartoitettu pirkanmaalaiset kohtaamispaikat. Ja niitä oli kartalla monen monta pistettä, kun niitä siihen kartalle laitettiin. Että meillä on paljon kohtaamispaikkoja. Ja siinä tuli kyllä näkyväksi just se kuntien välisetkin erot, että Tampereella niitä on ihan pilvin pimein, että ei kaikkia siihen kartalle heti löytynytkään, mutta sitten kun mennään tuonne vähän kauemmas, niin siellä niitä on vähemmän. Mutta se mitä tehtiin sitten tietysti siellä THL:n kanssa tai ollaan edelleen prosessissa, on nämä kriteerien miettiminen, mitkä ovat valtakunnalliset kohtaamispaikan kriteerit, tehtävät. Ja arviointi. Kohtaamispaikalle ollaan luomassa myös arviointia sitä, että voidaan miettiä, tämä on nyt epävirallista, mitä sanon, tavallaan niitä Michelin-tähtiä. Kohtaamispaikkoja on erilaisia. Niitä pitää olla erilaisia. Meillä on erilaisia asukkaitakin. Ja se, mä niin kuin yritin tähän vähän nyt hahmotella tätä kohtaamispaikkaa, mitä meillä tällä hetkellä on. Meillä on järjestötiloja, jotka tarjoaa kohtaamista perheille. Meillä on nuorisotiloja, tarjoaa nuorille kohtaamispaikkaa, avoimet päiväkodit, seurakuntatalot. Sitten meillä alkaa olla näitä tämmöisiä perheiden avoimia kohtaamispaikkoja,
tämmöisiä vähän isompia yksiköitä. Se on vähän tämmöistä perhekeskusajattelun mukaista, niitä plumpsahtaa nyt tuonne eri kuntiin ja se on hyvä asia. Tampereella on perheiden talo, Parkanoon avattiin just semmoinen uusi perheiden talo tai Kosken talo. Mutta tuossa on se vaara, että me ollaan taas takaisin siinä, että meillä on joku yksi talo, mistä kaikki tulee. Ja se ei ole se pointti, vaan se pointti on se, että tehdään verkostona tätä työtä. Eli me otetaan ne jokaiset kohtaamispaikat mukaan siihen, ne toimijat mukaan siihen verkostoon, koska asukkailla on eri tarpeet. Asukkaat ei asu kaikki sen perheiden talon ympäristössä, vaan ne tarvii niitä myös etäämällä olevia pienempiä kohtaamispaikkoja. Eli tämä on se, mitä minä aina peräänkuulutan kovasti tätä koordinointia, että ei riitä, että me tehdään se yksi hieno talo, vaan meidän pitää huoli, että nuo kaikki pienet kohtaamispaikat on mukana siinä meidän verkostossa. Koska se tiedotus ja viestintä, mikä tässä on nyt tullutkin jo monta kertaa, niin sen täytyy toimia, että ne perheet oikeasti löytää sen palvelun. Sitten mitä siellä kohtaamispaikassa sitten... Niin tästä mun täytyy huomauttaa heti, tästä kuvasta puuttuu koulu, koska koulu on yksi, tietenkin yksi kohtaamispaikka ja se pitäisi olla tuossa kuvassa. Mua itteeni harmitti jälkeenpäin. Mitä kohtaamispaikan tehtäviä on? Nämä on sitten just niitä, että nämä pitää jossain muodossa löytyä jokaisesta tai ainakin miettiä, että miten meidän kohtaamispaikassa tämä toteutuu. Ja tämä on se tärkeä, verkostoyhteistyö. Ja se on... Se on semmoinen, jonka minä sanoisin, että sen on toteuduttava. Jos et sä kuulu tähän verkostoon, niin sitten sä oot niin kuin out. Sä et ole meidän lapsiperheiden kohtaamispaikka. Tämä on sen koordinaattorin tärkeä tehtävä, että sen täytyy haalia ne kaikki siihen mukaan, niin sitten me saadaan sitä palvelua niille asukkaille, jotka sitä tarvii. Ja lapsiperheille, koska lapset on siellä ilman muuta se ykkönen lasten takia ja niiden lapsiperheiden takia. Tätä tehdään, kyllä nuorisonkin sanon kohta, mutta että me nyt tehdään tätä ennaltaehkäisevyyttä. Sitten mä tarjotan sitä tukea vanhemmuuteen. Eli se on se yksi hyvin iso asia, eli sitä tarjotaan ja kunnolla. Meillä on nyt työhuoneen tauluja, meillä on kaikkea erilaisia menetelmiä. Me tarjotaan perheille tapaamispaikka. Sitä he on itse toivonut. He on toivonut, että on joku paikka, mihin mennä. Vertaisryhmätoimintaa, mutta ei tarjota sitäkään niin kuin omista tarpeistamme, vaan me kysytään niiltä asukkailta, että mitä te haluatte, mikä on sitä vertaisryhmätoimintaa, mikä tähän kohtaan sopisi. Ja sitten tämä ohjaus ja neuvonta, hyvin iso asia kohtaamispaikkatoiminnassa. Ja tässä tulee just sitten taas se tiedotus, eli jokaisen kohtaamispaikkatyöntekijän täytyy tietää, mistä sitä apua, tukea tarvittaessa löytyy. Joku avainhenkilöverkosto, joku juliste, joku puhelinluettelo täytyy rakentaa. Ja sitten sinne tulee, että sinne jalkautuu mahdollisesti tai miten toimii eri toimijoiden osaaminen ja asiantuntemus. Me tehdään oikeaa työtä. Tämä ei ole mitään puuhastelua. Ja sinne saa tulla kaikenlaiset perheet. Ei ole mitään, minkälainen perhe sinne ei saisi tulla. Mutta sitten me muistetaan myös ne nuoret. Okei, ne ei välttämättä ole siinä samassa tilassa samaan aikaan kuin ne lapsiperheet, mutta niitä ei voi unohtaa, että niille on joko oma tila tai sitten ne on siinä samassa tilassa toiseen aikaan. Ja sen täytyy olla avointa, maksutonta ja helposti saavutettavaa toimintaa. Ja peräänkuulutan just sitä, että sen täytyy olla laadukasta. Että tämä ei ole mitään semmoista... Että tehdään sitä nyt vähän, vaan nyt sitä tehdään kunnolla. Ja kun tämä myös on sitä, että kun minua jotenkin viehättää tuo Tiinan systeeminen ajattelu, kun tässä pistetään juuri, istutetaan niitä siemeniä siihen, istutetaan sitä luottamuksen siementä siihen perheeseen, että sitten jos tulee ongelmia, niin tiedetään, miten me uskalletaan ja mistä me voidaan saada apua, jos me tarvitaan. Hyvä. Niin kuin tässä on tullut jo monessa puheenvuorossa aiemminkin esille, niin tämä kohtaamisen
tärkeys. Sitä ei tietenkään voi liikaa korostaa ja tuoda esille, mutta varsinkin silloin, kun me puhutaan erilaisiin vähemmistöihin kuuluvista ihmisistä, asiakkaista, niin se merkitys nousee ehkä vähän eri tavalla ja eri merkityksessä esiin. Silloin ehkä nousee erityisen tärkeäksi se, että kohdataan kaikki ihmiset, kaikki asiakkaat yksilöinä, ei minkään tietyn kategorisen ryhmän edustajana. Ja tämä koskettaa tietysti niin kuin hyvin erilaisia ryhmiä, maahanmuuttajia, romaaneja, vammaisia, erilaisia seksuaalivähemmistöihin kuuluvia, hyvin monenlaisia ihmisiä. Ja sitten samaan aikaan, kun kohdataan kaikki yksilöinä, niin pitää kuitenkin osata pitää mielessä siinä kohtaamisessa ja niiden palveluiden suunnittelussa ja toteuttamisessa se, että pysytään kuitenkin huomioimaan niitä erityistarpeita, mitä siinä saattaa olla tarpeen huomioida. Ja se, että ne palvelut on oikeasti helposti saavutettavissa kaiken näköisille, kaikenlaisille asiakkaille. Tämä monikulttuurisuus ja maahanmuuttajatyön palveluiden kehittämiskokonaisuus on ehkä vähän samantyyppinen ainesosa lapekakussa, kun on esimerkiksi vanhemmuuden ja parisuhteen tukeminen. Se ei ole mikään semmoinen tietty viipale siitä kakusta, vaan se on enemmänkin sitä kermavaahtoa ja täytettä, jota on niin kuin joka puolella siinä. Se on semmoinen läpileikkaava kokonaisuus. Jaha, mentäisikö tuosta napista? Mä käyn ensin tässä lyhyesti läpi vähän semmoisia lähtökohtia, että miten se perhekeskus sitten voi vastata näihin tarpeisiin. Miten se voi ottaa tätä maahanmuuttaja- ja monikulttuurisuustyön kenttää haltuun? Ihan ensimmäisenä tietysti pitää tiedostaa ja tunnistaa se, että se on hyvin perheiden kotouttaminen, se maahanmuuttajien kanssa tehtävä työ, on yksi perhekeskuksen keskeisistä työtehtävistä. Siinä on aikamoinen muutos, jos vertaa, että miten se nykyisin usein toteutetaan. Maahanmuuttajatyö on aika usein toteutetaan aikuissosiaalityössä tai työllisyyspalveluissa. Lasten ja perheiden palvelut ei ole siinä niin keskeisinä toimijoina ehkä olleet mukana. Mutta et siinä on ihan selkeä lainsäädännöllinen perusta. Et se on perhekeskuksen perustyötä. No mitä se sitten käytännössä tarkoittaa? Kun me puhutaan kotoutumisesta ja kotouttamisesta, no mitä se sitten on? Jos ajattelee näin yksinkertaistetusti, niin sehän on vaan sitä, että ihminen tuntee kuuluvansa yhteiskuntaan ja niihin lähiyhteisöihin. Ja vähän niin kuin tässä Marja toi tuossa eroauttamisen yhteydessä esiin, niin se on sellaista työtä myös ammattilaiselle, jota jokainen pystyy tekemään siitä omasta osaamisalueestaan käsin, tukemaan niitä ihmisen valmiuksia toimia yhteiskunnassa ja siinä lähiyhteisössä. Siinä ei vaadita mitään semmoista erityisosaamista pääsääntöisesti. Totta kai on sitten semmoisia erityisalueita ja osaamistarpeita, joihin tulee sitten olla ne oikeanlaiset konsultaatioväylät ja ne erityisosaajat. Mutta pääsääntöisesti myös se kotouttamistyö on ihan jokaisen ammattilaisen perustyötä. No se taas edellyttää sitten jokaiselta ammattilaiselta kyllä tietynlaisia perusvalmiuksia työskennellä monikulttuurisesti. Ja sitten toki näitä toimivia tukia, konsultaatioväyliä, niin kuin tuossa äskenkin toin jo esille. Mutta ei ole tosiaan mitään semmoista ydinfysiikkaa. Se on hyvin pitkälti toimintakulttuuriin ja asenteisiinkin liittyvä kysymys. Ja tietysti se, että kun me suunnitellaan, me toteutetaan näitä palveluja ja toimintoja, niin siinä pidetään mielessä koko ajan ne erilaiset asiakastarpeet, mitä erilaisilla asiakasryhmillä voi olla. Ja esimerkiksi sen toimintakyvyn tämmöiset haasteet, rajoitteet, ne voi olla fyysisiä, ne voi olla sosiaalisia, taloudellisia, kieleen liittyviä tai siihen tietoperustaan liittyviä. No käytännössä se on aika pitkälti kuntien laperyhmien tehtävä tässä kohtaa kantaa sitä vastuuta, kuinka näitä lähdetään viemään ja toteuttamaan käytännössä. Mutta sitten meillä on tässä kehittämistyöryhmässä myös koottu erilaisia tämmöisiä täsmätuotoksia tämän työn tueksi. Yksi on tämmöinen koulutuspaketti, mitä me ollaan pilotoitu kaikissa perhekeskustoimintamallin pilottikunnissa. Niihin on osallistunut lähemmäs
parisataa osallistujaa ja on saatu kauhean hyvää palautetta siitä. Nimenomaan vastaan siihen tarpeeseen tuottaa semmoista perusosaamista, perusvalmiuksia monikulttuuriseen työskentelyyn. Se on tarkoitettu kaikille lapsi, perhe, nuorisopalveluissa työskenteleville. Se on maksuton koulutus ja sitä saa edelleenkin jatkossa tilata tai pyytää täältä kotona Suomessa hankkeen kautta, jota ELY-keskus koordinoi. Sitten ollaan kehittämässä tämmöistä perheiden kotoutumisen tukemiseen verkostotyön mallia. Kun se kotoutuminen ja kotouttaminen on semmoinen hirveän laaja kenttä, niin se tietysti edellyttää myös sitä, että siihen osallistuu eri ammattilaisia. Tietysti aina sen perheen tarpeidenkin mukaan. Ja se, että kuinka siinä verkostotyöskentelyssä jokainen ammattilainen voi tuoda sen oman osaamisensa ja oman tukensa siihen suunnitelmallisesti ja systemaattisesti. Sitten tarkoitus myös tässä loppuvuoden aikana vielä laittaa aluille tämmöisen monikulttuurisuustyön avainhenkilöverkoston kehittäminen, jossa ajatuksena on, että kootaan alueellisesti, ei jokaisesta kunnasta, vaan vähän isommilta alueilta, semmoisia avainosaajia niin neuvoloista, varhaiskasvatuksesta, kouluista kuin sitten sosiaalipalveluistakin. Ja nämä avainhenkilöt osaa antaa sitten semmoista substanssikohtaista neuvoa, tukea, apua ammattilaisille. Nythän meillä nykyään on monessa kunnassa maahanmuuttajatyön koordinaattoreita, tai mikä se nyt on missäkin kunnassa, vähän niin kuin tämmöisinä yleisasiantuntijoina näissä maahanmuuttaja- ja monikulttuurisuuskysymyksissä. Ja usein on ehkä niin kuin aikuissosiaalityön alla työskentelee. Mutta sitten kun näissä jokaisessa palvelussa on vähän semmoisia omanlaisiaan kysymyksiä, neuvolassa nousee esiin tietyn tyyppisiä kysymyksiä, varhaiskasvatuksessa omanlaisiaan, niin se olisi kauhean tärkeää, että olisi jokin taho, joka osaisi neuvoa ja opastaa nimenomaan niihin näissä asioissa. Ja sitten meillä on koottu tämmöinen sähköinen työkalupakki monikulttuurisen työskentelyn tueksi ihan kaikille ammattilaisille. Siellä on myös asiakkaille jaettavaa tietoa, materiaaleja ja sähköisiä palveluita. Tämä löytyy nyt toistaiseksi tuolta LAPE Pirkanmaan maahanmuuttajapalveluiden sivuilta. Sitä päivitetään sinne edelleenkin. Ja LAPEn päättyessä niin siitä päivittämisestä ja hallinnoimisesta ottaa sitten vastuun kotona Suomessa -hanke. Ja se tulee löytyä myös kotouttamisen osaamiskeskuksen sivuilta. Siinä on tavallaan se kattaa aika monta semmoista osa-aluetta. Siellä on ensinnäkin siihen ammattilaisten tiedon tarpeeseen vastaavia linkkejä. Ja ajatuksena on nimenomaan se, että siellä on niin kuin käytännön työn tueksi tietoja, vinkkejä, erilaisia työmenetelmiä hyödynnettäväksi. Sitten siellä on myös asiakkaille annettavia erikielisiä materiaaleja, palveluja. Sinne on koottu myös erilaisia sähköisiä palveluita, joita on käytettävissä. Ja osa näistä on valtakunnallisia palveluita, aivan ilmaisia käyttäjille. Esimerkiksi tämmöinen valtakunnallinen omakielinen neuvontapalvelu, jota kannattaa ilman muuta hyödyntää. Aika harvassa kunnassa nykyään pystytään järjestämään tämmöistä omakielistä neuvontaa, mikä on kuitenkin siinä kotouttamistyössä havaittu kauhean hyväksi kustannustehokkaaksi ja asiakaslähtöiseksi palveluksi. Niin kannattaa hyödyntää tällaisia sähköisiä palveluita, mitä on jo olemassa. Sitten lisäksi sieltä löytyy niin kuin maakunnan ja valtakunnan tasoisesti tämmöisiä erilaisia tukikonsultaatio-yhteistyötahojen tietoja, mistä voi kysyä sitten neuvoa lisää ja tukea, apua itselle tai asiakkaalle, jos tuntuu, että ne oma osaaminen, omat taidot ei riitä. Ja tämä on tosiaan koottu sillä lailla Pirkanmaan tasoisesti, eli sellaisia palveluita, materiaaleja, mitä voidaan käyttää ihan hyväksi ihan missä tahansa kunnassa. Sitten tietysti jokaisessa kunnassa on vielä erikseen on erilaisten järjestöjen, seurakuntien tai kunnan omana tuotantona erilaisia monikulttuurisuuteen liittyviä palveluja ja toimintoja. Täältä löytyy myös täältä työkalupakista semmoinen linkki, josta löytyy esimerkiksi kaikkien eri järjestöjen tuottamat palvelut eri kunnissa. Ja nämä kaikki muutkin materiaalit sitten, kun,
kun valmistuvat, niin tulee löytymään sitten sieltä Lape-Pirkanmaan sivuilta. Sitten hypätään juurtumisen edellytyksiin. Joo, mitäs me sitten tarvitaan, että tämä kaikki saadaan juurtumaan joka puolelle maakuntaa? Tässä on muutamia edellytyksiä koottuna tälle dialle. Hyvin olennainen on tietysti tuo verkostojohtaminen. Eli miten me saadaan ne kuntien eri sektorit, järjestöt, seurakunnat, yksityiset yritykset, Kela ja niin edelleen ja niin edelleen. Miten me saadaan tämä koko kokonaisuus toimimaan yhteen? Niin siihen tarvitaan sitä verkostojohtamista ja sen nyt tietysti aluksi jokainen kunta varmaan ratkaisee paikallisesti, mutta ehkä siihen jotain maakunnallisiakin ratkaisuja jossain kohdassa saadaan. Paikallinen ja maakunnallinen koordinointi. Me ollaan ehdotettu, että jokaisella perhekeskusalueella toimisi tämmöinen perhekeskuskoordinaattori, joka sitten koordinoisi sitä kokonaisuutta omalla alueellaan. Ja noissa meidän perhekeskuspiloteissa on tullut aika selväksikin se, että jonkinlaista koordinointia tarvitaan. Että se malli ei lähde syntymään itsestään, eikä se lähde, ei se myöskään niin kuin jatka toimintaansa, ellei siellä joku ole, jolla on ne langat käsissään. Ja me tarvitaan myös edelleen sitä maakunnallista koordinointia siinä mielessä, että on tosi tärkeää, että me päästään jakamaan niitä hyviä käytäntöjä, kokemuksia, osaamista myös niiden, sen oman perhekeskusalueen rajojen yli. Ja osaamisen varmistaminen, eli me tarvitaan koulutusta, valmennusta sitä, ja juuri myös sitä osaamisen jakamista yli rajojen. Ja näissä aikaisemmissa esityksissä tuli tuossa myös tuo avainhenkilö mainittua, eli meillä on ajatuksena, että olisi tällainen avainhenkilöiden verkosto, jossa olisi eri alojen avainhenkilöitä, olisi tiettyjen osaamisalueiden osaajia, ja niitä olisi vielä mielellään siellä mahdollisimman niin kuin ruohonjuuritasolla, että he olisi helposti toisten ammattilaisten hyödynnettävissä ja käytettävissä, ja että se olisi koordinoitua ja sillä, että kaikilla olisi tiedossa se, että kenelle mä vaikka voin soittaa nepsyasioissa, tai kuka meidän perhekeskusalueella tai mun lähityöyhteisöistä tietää parhaiten monikulttuurisuus asioista. Nämä yhtenä kahtena esimerkkinä nostaakseni. Sitten meillä on täällä paikalla yksi meidän kokemusasiantuntija Sengul Abdullah. Sä olet luvannut kommentoida jotain, kun mä kysyn sulta, että miltä tämä susta näyttää. Sä oot ollut mukana ihan alusta saakka. Ja nyt sä kuulet tämmöisen tiivistelmän tästä, mitä me on tehty. Miltä susta tuntuu? Miltä se näyttää? Joo, sen verran pitäisi sanoa, että aluksi kun mä olin niin kuin täällä mukana omasta niin kuin kehittämistyöstä, tiedän paljon niin kuin paremmin. Mä olin niin kuin maahanmuuttajien kehittämistyöryhmissä Suvin kanssa. Siitä mä tiedän niin kuin paljon paremmin kuin muista, mutta kiva, että niin kuin aamupäivällä kuultiin muistakin niin kuin palveluista ja miten niin kuin ne on tarjolla. Mulla on tullut mieleen, niin kuin, silloin kun mä aloitin niin kuin Lapessa, mä kyselin niin kuin asiakkailta tai ystäviltä, tuttavilta kaikenlaisia kysymyksiä, kun itselle ei ole niin kuin jokaiseen kohtaan valmista niin kuin vastausta tai ongelman niin kuin ratkaistamista. On ollut sitten tämmöisiä niin kuin perheitä, maahanmuuttajia, joiden mieltä, miksi tehdään muutosta, tällä kaikki palvelut niin kuin toimii hyvin, eikä tarvitse mitään muutosta. Miksi ihmetellään ja yritetään tehdä muutosta? Mutta toisten, joilla oli niin kuin ongelmia, ne oli siitä mieltä, että turhaa nyt puhua näistä asioista. Ei mikään niin kuin päivitty, ei mikään niin kuin muutosta tule niihin. Ja on tullut niin kuin mieleen tämmöinen, niin kuin, mä sain heidän, niin kuin, heistä tämmöinen niin kuin kysymystä, mutta mä yritän niin kuin vastata siihen vähän myöhemmin. Mä esitän sen kysymyksen, että kun puhuttiin siitä perhekeskusmallista ja kohtaamispaikasta, aika usein on tullut, niin kuin, ne kyseli multa, kun mä oon niin kuin täällä mukana, että mikä tämä kohtaamispaikka ja mikä se perhekeskus niin kuin malli tarkoittaa, miten niin kuin otetaan yhteyttä heihin, miten niin kuin pyydetään heitä auttamaan, onko heille jotain niin kuin yhteystietoja tai jotain tämmöistä.
Mutta mä pyrkin niin kuin vastaamaan tähän vähän myöhemmin. Mulla on ainakin, niin kuin, mä rakastin alustavasti se kohta, josta sanottiin, että asiakas on aina oikealla ovella. Ja se oli mun mielestä niin hyvä, että niin kuin meikäläisellä, kun on niin vaikea niin kuin tietää kaikista niin kuin palveluista ja miten saadaan, ja mikä on niin kuin edes niin kuin meidän oikeutta niihin palveluihin. Ja mä toivoisin niin kuin viranomaiselta ja työntekijöiltä tämmöistä, niin kuin, se ei ole pelkästään mun toivomusta, se on varmaan niin kuin muutkin, aika monet, niin kuin toivoo, että tämä toimintakulttuuri niin kuin mallin muutosta ja sitoutumista sitten siihen. Ja toivotan, että lisää koulutusta työntekijöille ja viranomaisille kaikista niistä palveluista, jotka ovat tarjolla, että pystyvät, tai mäkin olen niin kuin työntekijä, että pystyn sitten ohjaamaan asiakasta oikein niin kuin paikkaan. Sitten on luottamusta. Siitä on jo puhuttu aika paljon, että ihmiset niin kuin ei uskalla aina sanoa niin kuin ongelmistaan. Pitäisi niin kuin työntekijöiden vähän niin kuin ponkaista tai ihmetellä ja kysyä reippaasti. Sinä olet oikeasti miettinyt. Joo. No, siellä anna tulla vaan, jos sulla siellä kirjassa vielä on. Niin. Niin, mä olen niin kuin vastannut niihin niin kuin asiakkaisiin, että kun ajatteltiin niin, että kohtaamispaikka tai perhekeskus niin kuin toimintamalli, kuten alussa on ollut, että se on niin kuin iso talo ja sitten siellä on kaikki palvelut niin kuin tarjolla. Yksi niin kuin kulmassa on perheneuvola, toisessa on sitten Kela-palvelut ja muut, mutta tämä ei, niin kuin, ei tullut niin kuin näkymiin ja meillä on kohtaamispaikoja aika paljon, kuten niin kuin Päivikin on sanonut. Mutta mun mielestä tästä niin kuin kaikesta tärkein sitä, että me sidoututaan, me niin kuin jokainen meistä olisi sitten yksi kohtaamis niin kuin paikka asiakkaille ja muille ihmisille, jotka eivät tietä Lapesta eikä niin kuin Lapen niin kuin palvelusta. Tämän verran niin kuin. Eli haluaisit yhden semmoisen paikan, mihin voi mennä ja sieltä saa aina vastauksen? Ei. Aluksi oli tämä mielessä, mutta nykyään niin kuin mä toivon, että me kaikki työntekijät osallistutaan ja sitoututaan siihen ja ajatellaan, laitetaan niin kuin päähän talenta, että me ollaan se kohtaamispaikka, joka auttaa perheitä. Ja heti jos tulee niin kuin kysymyksiä, ei välttämättä me muistetaan eikä osataankaan vastaamaan kaikkeihin, mutta me yritetään osata niin kuin etsiä tietoa. Me voidaan sanoa asiakkaalle, jättää vain puhelinnumeroosi mulle. Mä voin niin kuin selvittää tämän asian. Mä otan yhteyttä suuhun. Kiitos. Sanot sen todella kauniisti, koska kyllähän toi on juuri sitä, mitä tässä ollaan tekemässä. Ja pyritään siihen. Joo. Kiitokset teille. Kiitos paljon sulle. Joo, kiitos. Aivan mahtavasti kiteytit. Loistavaa sengulla. Nyt meillä olisi hyvin tässä aikaa myös muilta ottaa kommenttipuheenvuoroja. Minkälaisia ajatuksia tämä esitys herätti tai minkälaisia kysymyksiä tai toiveita tai minkälaisia haasteita teillä ehkä on tullut mieleen perhekeskusmalliin liittyen? Ei tarvitse olla valmisteltu puheenvuoro. Ihan saa heittää, mitä tulee nyt mieleen. Taitaa olla kaikilla lounas mielessä. Joo, mutta me kiitetään teitä